Ohjelman tarjoaa suomikasino.com. Joo, hockey night tonight. Siellä oli oranssit takit päällä. Pari kertaa on sitä käytetty takkia. Nyt on muun muassa tuo Jetsä-klubi, mitä vedetään tuolla Tampereella Tapparan peleissä, niin vedettiin yksi semmonen oranssitakki ilta siinä. Se takki ei ole pesty muuten kertaakaan eikä tulla peseen. Siinä on ihan oikeasti, siinä on hajut mukana. Raukkosella on takki kanssa jossain, mutta kyllä vähissä on takin käyttö. Ohjelman tarjoaa suomikasino.com.